kurpokkat laitan jalan. Tällähän testihommi yöllä. Alushou. Täällä on vielä vähän kajasta. Lukko mä iäksi jätän. Iäti vielä. Käympä testo. Nyt on tuota... Toimikko tuo hälytysvalo tai tuo... liiketunnistin valo, niin tuota... Tästä tuntuu, kun se puu pää, metsähallinnon oppaa vasakon niin kuin nuoriso. Siellä näkyy tähti ja meripoika näkyy. Helvetti. Katsotaan syttykö tuo. Nyt on tuo. Huomenna varmaan nyt sähköt sitten tullut. Lopullinen ratkaisu. Eipä syty. Hui, ei syty. Perkele. Se paskana tuo lamppu. Kyllä nyt pitäis jo syttyä. Ei syty. Helvetin paska. Kyllä sen virta piti mennä. Onhan teillä virta teillä. Näkyy tuossa, jos pallaan nuo pallaan ne. Joo. Tuossa oli tuohon liiketunnin valo. No ei se tunnista liikettä. Se paskana tietysti tuolla. Ei tunnista liikettä. Ei tunnista minua. Puupiätä ei tunnista. Dickhead. Meathead. Tähän tarpeeksi pimmeä ainakin. Ei tunnu. Ei pello tuova. Helvetti. Ei pello. Kyllä sen pitäisi tunnistaa minua tältä etäisyydeltä. Joo, ei pello. Voipahan se olla tuo lamppukin, että se on paskana tuo. Eipä pello. No se pitää huomenna vielä tutkia sitä. Se pitää vielä joku lamppu viedä tuonne pimmeeseen. Se pitää syttyä, jos pimmeessä on tuota ja pitää syttyä. Ei se syty nyt. Eipä syttynyt. Sohtut sammuu, kaikki veki nukkuu. Kaaki nukkisat on jo. Minä tein marskille ruuat, se on tuota... Saunassa pötkötti isä teki murulle ruumat ja se pötköttää tuvassa. Eipä pelaa.